tässä ottelussa riittää lohkovoittoon ja sitä kautta myöskin vastustajaksi sitten haetaan toisen lohkon nelonen, joka siis hyvin todennäköisesti on Valko-Venäjä. Mutta pelistä tulee äärimmäisen tiukka ja kova, se on ihan selvä homma. Tsekki pelasi varsin veltonottelun eilen, vaikka voittikin Kazakstanin selvästi. Venäjä sen sijaan joutui tosi koville Suomen kanssa. Tässä näkyvät joukkueiden tämänhetkiset tilastot, eli kummallakin 2 voittoa. Venäjän maalit 13-5 ja Tsekin 11-2, ja sieltä tulee juuri se ero, mikä tällä hetkellä tarkoittaa juuri siinä tasapelitilanteessa Tsekin paremmuutta. Tsekki voitti ensimmäisessä ottelussa Suomen 3-0. Kaatoi Kazakstanin 8-2. Venäjä vastaavasti voitti Kazakstanin 9-2. Ja Suomen tiukassa ottelussa 4-3. Tässä vielä tämän lohkon sarjatilanne. 4 ketjuaan. Ja erityisesti kannattaa huomioida tämä Kamenski Zamnov-Bure yhdistelmä, joka on tosi hyvä yhdistelmä. Puolustajapareja myöskin 4, niin kuin eilisessäkin ottelussa. Puolustajapareista nyt ei eilen noussut mikään erityisen huomion kohteeksi, paitsi tietysti Kaspar Raikis näiden toilailujen seurauksena. Pironovin veljekset ovat kyllä hyviä puolustajia, hyviä maalintekijöitä myöskin. Tsekki on hivenen muuttanut kokoonpanoaan. Martin Prohaska on siirretty Dobitan ketjuun ja vastaavasti Pateran ketjuun on tullut Milan Heiduk. Se tietää sitä, että Joosef Beranek ainakin aloittaa 13 hyökkääjänä. Puolustajaparit tutut. Libor Prohaska on ollut koko ajan niin sanottu 7. puolustaja. Joukkue on käyttänyt 3 puolustajaparia. Ja eilen kentältä ajettu Peter Svoboda on pelissä mukana, niin kuin oli myöskin Kazakstanin pelaaja tänään, joten pelikieltoja näistä kummastakaan ei tullut. Paljon on Venäjän kannattajia, paljon on Tsekin kannattajia täällä hallissa. Lähes 10 000 katsojaa on jälleen tullut seuraamaan ottelua. Ja tunnelmaa tulee riittämään. Mihail Stalenkov on Venäjän maalissa. Stalenkovin torjuntaprosentti näkyy siinä. 92-31. Dominik Hasek, torjuntaprosentti komea 95. Laukauksia maalia kohti on ammuttu. Hasekia kohtaan 40, niistä 2 on mennyt maaliin. 38 tämä loistomaalivahti on kopannut kiinni. Ja edelleenkin on syytä esittää kysymysmerkki Venäjän maalivahtipelin. Andrei Trefilov pelasi ensimmäisessä erässä Suomea vastaan varsin keskinkertaisesti, paransi pelien loppua kohti sitten ja oli kyllä ratkaiseva lenkki loppujen lopuksi siinä, että Suomi ei niistä muutamista avoimista paikoista pystynyt silloin ottelua ratkaisemaan. Tänään tulee kenties vielä parempia viimeistelijöitä kyllä vastaan, joten siinä mielessä vaaditaan Stalenkovilta kova työ. 32-vuotias Anaheimin maalivahti, joka on ollut kyllä tälläkin kaudella kakkosmaalivahdin roolissa, välillä jopa kolmosmaalivahdinkin roolissa, pelannut 19 ottelua tällä kaudella NHL:ssä 89-65 torjuntaprosentilla. Rusitska, Tsekin kapteeni, Pavel Bure, Venäjän kapteeni ja ottelun päätuomari Kanadan Kerry Fraser. Pappa Jursinov valmentaa ensimmäisessä arvoturnauksessaan nimenomaan päävalmentajana Venäjän joukkuetta. On ollut Neuvostoliiton ja IVY:n valmennusportaassa mukana arvokisoissa, useissa arvokisoissa. Ivan Hlinkaa vastaavasti Tsekin päävalmentajana on ollut, toiminut myöskin Tsekkoslovakia ja Tsekki-yhdistelmä, kun eri pelaajat ovat liikkeellä täällä. Venäjän ykkösaloituskolmikko on 13 Valeri Kamenski, 33 Aleksei Chamnov ja 10 Pavel Bure. Puolustajaparina 5 Aleksei Gusarov ja 15 Dimitri Mironov. Tsekin ykkösnyrkki 68 Jaromir Jagr, 97 Vladimir Ružička, 28 Martin Straka. Puolustajaparina 71 Jerzy Schläger ja 32 Richard Schmeli. Siinä
ensimmäiseen vaihtoon pääosan esittäjät jännittävässä kiihkeässä ottelussa. Sitä tästä on ilman muuta syytä odottaa, koska tasapeliä on kovin vaikea tsekinkin lähteä pelaamaan. Ja Mironov Gusarov kaksikko käynnistää ensimmäisen Venäjän hyökkäyksen ja Bure oli kiekon kanssa heti. Sitten pelataan pystyyn Jagerille, Ruzicka, Jager, Straka ja ensimmäinen kova laukaus yli maalin. Smelik hakemaan kiekkoa, mutta sen pitää hyvin Jager tsekin hyökkäysalueella. Poikittain Kamenski, joka pelasi kertakaikkisen hyvän ottelun Suomea vastaan, pelasi kahdessa kentässäkin välillä. Oli kiekko. Mironov varmistaa maalin edessä Gusarov, joka on myöskin isokokoinen järkäle, taklaa Ruzicka. Jamnov, Peter Svoboda, Gusarov. Ja taisevia lenkkejä ollut Venäjän joukkue. Tällä kaudella pelannut hyvän kauden Montrealissa. Mutta nyt onkin pääsee alivoimalla vastahyökkäykseen. Martin Brohaska, kova laukaus ja erinomainen myöskin oli tällä kertaa Stalenkovin torjunta katkaisemassa Mironov. Ja nyt on viivalla sitten Fjodorov. Bure, tilaa on ja heti laukaus. Siellä on Jamnov tekemässä maskia maalin edessä. Jamnov vetää siinä jalat alta, mutta Fraser levittää kätensä. Bure odottelee nyt, että miehet liikkuisivat sinne oikeille paikoilleen. Ja sitten tulee jälleen Burreille poikittain. Hän epäonnistuu täysin. Kiekko yli, se on helppo homma. Sitten Fjodorov, hirmuinen veto. Ja sieltä on Hasekin torjuntaa. Saman tien pääsee Burre laukomaan. Vielä reilu 10 sekuntia 5-3 vastaan. Tuleeko siitä sitten paikka? Hasek torjuu jälleen. Siinä pääsee tosiaan virittämään aivan vapaasti Dmitri Mironov. Jälleen Dmitri Mironov ja Fjodorov. Dmitri Mironov ja jälleen Hasek peittää. Kyllä Domi pelata. Aleksa Jashin aloittamassa, kova lenkko toisessa laidassa. Ja nyt on myöskin puolustaja paria vaihdettu. Sieltä tulee nopeasti Boris Mironovin laukaus. Tšekin neljä liikkuu hyvin. Spacek pääsee väliin. Ja siinä alivoimalla ja kova laukaus. Häneltäkin menee vähän yli maaliin. Siinä oli hyvä Tšekin alivoima hyökkäys. Ja nyt on sitten hyvä tilanne. Siinä pääsee aika vapaan näköisesti ohjaamaan. Nyt siellä on näistä erää. 0-0. Ja siellä tuttu mies katsomossa. Viktor Tihonov. Vielä mukana hyvin poikittain ja Beranekille maalin eteen ja erinomainen tsekkipaikka. Josef Beranek on tullut nyt kentälle, eli häntä käytetään siellä. Saman tien vastahyökkäys Venäjältä. Puolustus on valmiina, siellä on ennen kaikkea Hammerlik vastassa. Chinov, Sergei Krivokrasov, siinä on venäläisketju, nyt sinne tulee kyllä Chamnov jo kentälle. Saman tien tsekki katkoo, hyvä avaus keskialueelle. Siitä haettiin Pateraa. Patera, Shaloun. Ja nyt kenttä täydentyy. Patera jälleen pelaa Kucheralle viivalle. Tämä laukaus siellä on hyvä maskimaalin edessä jälleen. Ja Brohaska on Kerov, aikamoista mailaviidakkoa siellä on. Jager pääsee Strakalle kuitenkin syöttämään Kasparaitis. Ja Kasparaitis taklaa kyllä jälleen rajusti. Martti Strakaa tällä kertaa Fjodorov. Työntää kiekon suoraan Jagerille. Ja väkisin sieltä pääsee Venäjä kuitenkin kiekon. Sergei Fjodorov on yllättävän kovassa kunnossa. Tosiaan ottaen huomioon, että mies ei ole yhtään virallista ottelua tällä kaudella pelannut. En tiedä sitten kuinka paljon on Tsetskassa päässyt epävirallisesti pelaamaan. Laukaus, jonka varmasti Hasek torjuu. Sitten Ruzicka, Straka kaksikko läpi. Mikä on Ruzickan ratkaisu? Laukaus, jonka maalivahti Stalenkov hyvin torjuu. Tulee. Ja yhtä loistava paikka Kovalenkolle, jonka järjestää Aleksei Jashin. Ja jälleen peli poikki. Molemmissa päissä nyt hienot tilat. Aleksei Chitnik, hyvä venäläispaikka jälleen. Vahvalla karvauspelillä Venäjä. Paraatipelastukset jatkuvat, vielä on paikka. Jälleen Hasek pitää joukkuetta pystyssä. Sergei Krivokrasov, siinä pääsi myöskin Aleksei Marosov laukomaan. Ja molemmat Hasek torjuu. Kertoo myöskin eteensä, omat puolustajat ovat tyylikkäästi paikallaan. Sitten jälleen maalin eteen. Tällä kertaa yrittää Moravets ja pelissä on mahtava vauhti. Moravets yrittää vanhanaikaista. Ja saman tien kaikkein suurin tunnustus, aina puhutaan mistä urheilumuodosta hyvänsä, että kaverit, jotka ovat mukana samassa toiminnassa, arvostavat pelaajaa niin paljon. Hirmuinen veto ja mitähän siellä nyt oikein lähti irti ja mistä? Nyt on Hasek polvillaan taas maalin edessä. Bure jälleen. Sieltä lenteli jotain irtoosia nyt jo maalin taakse, kun saman tien vielä peli pyörii.
Ilmeisesti kysymyksessä ei ollut kuitenkaan Hasekinen suojuksesta lähteneitä osia, kun tsekki tulee uudelleen toiseen päähän. Maali ei tule, Vastalenko hienosti katkaisee. Jalon yksin karkumatkalla ja Schlegerin upea avaus pystyyn. Tseke puuttuu peliin, kova Lenko pääsee laukomaan. Fjodorov ei pysty pitämään kiekkoa, ei myöskään Kaspar Raittis. Ja näin kiekko. Hasek on nyt yllättävän paljon osallistunut peliin. Ja tietysti kun ollaan isommassa kaukalossa, se nyt hyvin ymmärtää. Auttaa sillä tavalla kenttäpelaaja. Jashin kiertää Schlegerin ja maalin eteen. Jälleen Hasek, sivuotias Edmontonin puolustaja, joka ajaa rajusti siinä Jagerin päälle. Ja puun takaa hän pääsee tulemaan siitä ja 10.41 on pelattu ja nyt on ensimmäinen torikokous valmis. Näytti kyllä siltä, että siinä ei olisi ollut minkäänlaista rikettä eikä missään tapauksessa Kerry Fraser nostanut kättään edes. Sen sijaan nyt hän lähettää Kaspar Raittisin rangaistusaitioon. Ja on siellä myöskin tsekkiaitio auki, eli sinne lähtee tsekkipelaajakin, eli tästä... Ja tässä näkyy juuri tämä Hasekin kypärästä lähtenyt siivu. Erikoista on muuten se, että päätuomari ei pannut peliä poikki. Yleensähän käytäntö on ilman muuta se, että kun maalivahdin kasvosuojukseen osuu laukaus, niin silloin peli automaattisesti katkaistaan. Ja vielä kerran näette, kuinka Jagr vähän puun takaa sieltä tulee ja tulee... Rajusti Boris Mironov, isokokoinen puolustaja, joka pääsee nyt aivan suoraan pukkaamaan siinä. Pitää kädet kyllä alhaalla sillä tavalla, eikä nosta kyynärpäitään ylös, joten täysin puhdas taklaus se oli. Ja ilmat pihalle ja tsekkitähti lähtee vähäksi aikaa huilailemaan. Erittäin iso menetys tietysti tsekin joukkueelle. Ja jos käy niin, että Jagr loukkaantuu tässä vielä pahemmin, niin se tietää kyllä ihan uusia värinöitä. Siinä näette tämän suoraan päin maskia. Tämän kaveri sitten vähän puun takaa. Hyvä tsekki katko, jossa Hasek oli taas hyvin mukana. Reichel. Ja Reichel yksin ja sinne keskustaan laukaus. Ja hienosti heilahtaa Stalenkovin hanska. Puheet siitä, että Mihail Stalenkov ei olisi kovassa kunnossa, ovat ainakin ensimmäisen 11 minuutin perusteella pötypuhetta. 32-vuotias Anaheimin maalivahti on aloittanut tosi sitoo siinä voimakkaasti Robert Langia. Lang, Kamenski pidettynä. Odottaa sinne, että Beranek menisi maalille. Tsar ja kiekon menetys, jossa kuitenkin hyvin varmistaa Jashin. Sitten hän koukkii dopitaa Beranek. Pääseekö siitä sitten Venäjä iskemään? Siinä 86 kertaa. Tämä on 187. maaottelu hänelle. Eli kokemusta siltäkin alueelta löytyy. Voitti Beranek ja sitten Moravets, eli taas pelataan tällä niin sanotulla puhtaalla viisikolla, jossa ainoastaan Färjestadin Spacek on ikään kuin, ja siinä tuli pois ylivoimaa vahvistettuna Robert Langilla, eikä onnistu millään, vaan Venäjä tulee jopa kolmella kahta vastaan alivoimallakin Burri. Poikittain ja hyvä ajatus, ja tarvitaan sitten korostaan Svoboda ajaa Burin päälle. Ja tässä nyt selvästi metsästetään vähän näitä niin sanottuja tähtipelaajia. Siinäkin selvästi Svoboda Reichelille pelataan paikka ja hienosti jälleen Stalenkov torjuu. Aivan sieltä alakulmasta onnistuu nappaamaan kiekon Svoboda. Ja vaihto keskeinen, Venäjä pelaa vielä viimeisiä sekunteja alivoimalla. Jitnik on tullut puolustukseen. Ja peittää siinä yhdessä Virjonovin kanssa saman tien. Jalon on tullut kentälle myöskin. Eli nyt on vaihdettu tätä ykkösnyrkkiä. Tosi Jagrhan sieltä puuttuu. Jalon maalilla. Ja sitten pelataan paikka Smelikille. Ja Hasek odottaa, vaatii laukauksia siellä. Ja niitä ei tule. Nyt tulee sitten, menee ohi. Chinov pienestä kulmasta varma torjuntaa. Hasek oli siinä nurkassa Kusarokon viivalla. Ja sitten Gonchar jatkaa kiekon Nemtsenovin kautta sinne Krivokrasoville. Schlegeri vetää jalat alta ja rangaistus tulee Schlegerille hetken kuluttua. Ja nyt vuorostaan Venäjän ylivoimapeli asiaa muun muassa Svobodalla. Kentällä oleville venäläispelaajille siellä nyt käy rauhoittamassa jo vähän oma penkkikin. Svoboda, hän kävi jo eilisessä Kasakstan ottelussa aivan armottoman kuumana, kuin hellan koukku siellä mies kiehui. En pienessä tilassa Martin Brohaska taklaa häntä. Dopita on myöskin siinä tsekki pelaajissa samaten kuin Chera huitoo ja hakkaa. Spacek maalin edessä, mutta menettää kiekon ja Kamenski nappaa sen itselleen ja siitä lähtee Venäjän peli pyörimään. Hyvin poikittain, pystyykö Bure nappaamaan kiekon itselleen.
pystyy ja vie sinne 2-3 tsekkipelaajaa mukanaan. Ja näin Jamunoville takaisin viivalle, mutta liian vaikea. Nyt onnistuu kuvio niin, että Kovalenko tulee vastaan. Nyt tulee vuorostaan sitten Mirjanovin toinen puolisko. Eli, ja vielä tsekki onnistuu, vielä vajaa puoli minuuttia rangaistusta jäljellä. Vähän hätäinen ratkaisu, Kravtsuk. Hänen ajaa Lang päälle, Fjodorov. Hyvin Kovalenkolle, Kovalenko. Mirjanov, Kovalenko. Ja sekunnit kuluvat, niin kuluvat sitten myöskin rangaistussekunnit. Sinne Fjodorov maalin kulmalle hyvin peittää siinä Smelik. Fjodorov uudelleen. Grabtsukilta Mirjanoville ja Mirjanovin laukaus, johon oli johtanutta syöttöä, on puolustajalle kova määrä. Kun 50, päälle 50 ottelua NHL on tahkottu tällä kaudella. Eli vähän vaihtelevasti ovat ensimmäisessä erässä olleet joukkueen parasta kalustoa. Titov avaa laitaan Celebuchin, joka kärsii aika vakavasta silmävammasta. Muutama kautta nuorten maalainen on syöty Jaromir Jagr on poissa näin. Erässä. Se kertoo siitä, että kansainvälistä tuntumaa ei tähän mennessä ole löytynyt vielä. Valeri Bure kaadetaan ja viimeinen minuutti liikkeellä Nemchinov, Valeri Bure ja lusikka puolelta ja Krivo Krasov. Ja on siellä kyllä tsekkipuolustajien varmassa hoidossa maalin edustalla. Hyvin rakensi tämän Bure, Nemchinov, Krivo Krasov tämän tilanteen maalin takana. Venäjältä on siis ykkösketju jäällä, Pavel Bure rauhallisesti ja maltisesti. Tietysti jos tärsky on kova, niin meneehän siinä hetken aikaa. Se on sitten eri asia, jos jotain paikkoja on mennyt jopa rikki. Taklauksen seurauksena Schläger, Beranek. Ja Beranek kaatuu siinä jälleen mailaan. Mirjanov, Dmitri Mirjanov ottaa kiekon. Kamenski, varsin pehmeästi hän tulee siihen keskelle. Tsekkipelaajat hoitavat tilanteen helposti. Ja sitten aika korkealla mailalla mentiin kyllä kieltämättä siinä Svobodan päälle. Venäjä saa vielä tilanteen ja sitten summeri soi. Kiihkeä ottelun ensimmäinen erä on pelattu. Tilanne on 0-0. Tšekillä oli 4-2 minuutin rangaistusta ottelun ensimmäisessä erässä ja Venäjällä 2-2 minuutin rangaistusta. Maalivahdit ilman muuta pääosissa. Sekä Hasek että Stalenkov pelasivat upean ensimmäisen erän. Ja näistä 0-0 lukemista lähdetään sitten toiseen erään. Paljon on japanilaisia katsojia, jotka ovat ottaneet omakseen näitä tämän numeron Tsekkoslovakian sen vuoden tapahtumien seurauksena. Hän on myöskin tätä pitkää lettiä pitänyt juuri siksi, että hänen mielestään aikanaan hänen nuoruudessaan vaadittiin silloisessa Tsekkoslovakian yhteiskunnassa lyhyttä tukkaa. Ja se on eräänlainen vapauden symboli hänelle tämä pitkän letin pitäminen edelleenkin. Maalivahtien torjunnat. Ottelun ensimmäisessä erässä Stalenkov 8 torjuntaa ja Hasek 14 torjuntaa. Olkapäätä on Jagrilta korjailtu. Nyt toinen erä käyntiin. 0-0 lukemista. Kamenski, Zamnov, Bure, Pavel Bure on ketjuna, Gusarov ja Dmitri Mirjanov, eli puolustaja, joka pamautti Jagrin. Oikein toden teolla. Nyt sitten Jagerilla on tilaisuus pamauttaa vaikkapa maali. Kova laukaus lähteekin, jonka Stalenkov varmasti torjuu. Ja tsekkiketjuna Jager, Rusitska, Straka. Puolustajaparina Schläger, Smelik. Jager, Spi. Ja siellä on Hasek jo poikittain makaa maalinsa suulla. Ja onnistuu senkin tilanteen hoitamaan. Ja laukaus jälleen. Venäjällä on vaihto kesken. Siinä pääsi Kamenski laukomaan. Saman tien Rutschinski toiseen aaltoon. Hyvin Reichel ja Stalenkov torjuu eteensä. Puolustajat hoitavat tehtävät. Mutta tällä kertaa kiekon nappaa sitten Boris Mirjanov. Hyvä pystyy avaus. Kovalenko. Ja Kovalenko jälleen vetää jonnekin sinne Hasekin olkapäähän. Ja tämä on sen näköinen. ...57-vuotias Vladimir Jursinov, joka täyttää tällä viikolla 58 vuotta. Pelaajat edellyttivät, että Jursinov on valmentaja. Oikeastaan ketään muuta ei kelpuutettu. Ja muutamien viimeisten arvokisojen päävalmentaja Igor Dimitriev, hän on menehtynyt. Hänellä hän oli vaikea aivokuolema.
kasvaan, joka leikattiin, ja sitten se uusi jälleen hyvin Veranekille, laukaus ohi maalin, matala, tarkka veto. Sen jälkeen puolustuksessa Spacek menettää kiekon. Nyt lähtee sitten Boris Mironov ja Gure Jamnov. Hyvin Hasek puuttuu peliin, mutta vetää päin Jamnovia. Ja sitten peli jälleen poikki. Taitavasti sitten Kusaroville. Kusarovin poikittaissyöttö on tosi heikko. Jaager lähtee hyökkäykseen. Siinä nyt huolimatta. Ja pelataan tämän lohkon voitosta. Joukkueet ovat tasapisteissä. Molemmat ovat voittaneet kaksi ottelua. Ja tsekki siis johdossa maalieronsa turvin. Joten vielä kertaalleen tasapeli tsekille tässä ottelussa riittää lohkovoittoon. Ja sitä kautta sitten on vastustajaksi vahvasti tulossa. Olisi tulossa Valko-Venäjä ja on tulossa joka tapauksessa tämän lohkon voittajalle. Kovalenko. Kaspar Raittis, ei tarvitse edes puuttua peliin, Spacek ja häneltä varmaan. Tuleeko siitä maali? Ei tule, vaan Stalekovin paraati pelastus. Ja siinä yritti vielä heittäytyä Boris Mironovkin. Siinä oli Kaspar Raittisille tulla oikein todellinen emämuna. Joutuu Stalekov. Moravec, Dobita, Beranek, Schläger, Hamrlik, Kittovilla ja Marosovilla. Sille Buukin on kuitenkin puolustustehtävissä heti maalin eteen. Ei mitään asiaa sinne, Juskevic hoitaa hänet maalin sustalta pois. Dobita ja Moravec ovat molemmat siellä, käsi on pystyssä ja jälleen on tulossa rangaistus. Nyt nukkuu siellä Stalenkov. Ajat sitten rohkeasti Hasek pudottaa kiekon siinä puolustaja Hamrlikille. Saa nähdä sitten, oliko se hullu rohkeutta vai mitä se oli. Svoboda, hänkin rauhallisesti Pateralle. Ja nyt kyllä tsekki pelaa omalla alueellaan kieltämättä hieman ylirauhallista peliä. Hamrlikalle Fjodorov, aika rohkea syöttö, hyvin menee. Kramchuk maalin eteen, sinne leikkaa Kamenski, mutta ohjaa ohi. Ja jälleen pääsee Hamrlik rauhallisesti pistua ylös, jotta saadaan tilanne. Kamenskin hätäinen sutaisu ja sitten jälleen tsekki syöttö maalin eteen. Kovalenko kaksikin kertaa pääsee yrittämään, kaatuu saman tien, jää sinne. Lähtee nyt vasta puolustusten maalin ja valmiina. Mutta on ollut jo useita vuosia NHL:ssä. Jaager. Ja Kato Grasson väliin ja jälleen Hasek torjuu eteensä ja maalin kulmalla oli odottamassa siinä Marasson, mutta ei päässyt jatkamaan. Tsekki vaan. Ja kova laukaus tulee myöskin. Siinä lähtee oikein todellinen kanuuna Jaroslav Spacekilta, mutta Stalenko, Färjestadin 24-vuotias puolustaja, voitti siis viime kaudella Ruotsin mestaruuden. Viivalla on sitten Alone, hakee hyvän paikan ja nyt hetkeksi kyllä Stalenkov kadottaa kiekon, mutta pystyy kuin pystyykin torjumaan jälleen. Krivo Krasov, Nemchinov täysin vapaana laidassa, puolustaja Grabchuk. Schmelik. Kure, ei ole 26 vuotta. Yashin. Jodorov, Jaager. Poikittain maalin eteen ja taitavasti siellä pitää Boris Mironov oman miehensä. Eli Martin Strakan, Jaager, Ružička on maalin takana. Nyt Jaagerin pyöräytyksiä ja hänen parhaita palojaan tulee tässä. Jälleen poikittain Ružičkalle takakulmalle. Siihen pääsee hyvin Yashin väliin ja lähtee itse hyökkäyksen kärkeen. Jodorov mukana hyökkäyksessä. Hasek pudottaa kiekon. Oikeastaan se putoaa ja sitten jälleen rajusti otetaan Jaageria. Tulee myöskin rangaistus Venäjälle. Siinä oli hyvä tsekki karvaus. Lang, siellä on Ruchinski, Patera, Reichel on viivalla. Ja Robert Reichelilla on tunnetusti tulinen veto. Ja sieltä lähtee matalia hyviä laukauksia, jos vain tilanne sallii. Ja nyt sallii. Tällä kertaa sihti on vielä vähän pielessä. Ruchinski. Ja Patera pääsee nyt pyörittämään peliä. Maalin kulmalle siellä on Ruchinski, Robert Langon siellä maalilla. Ruchinski hakee itse paikkaa. Patera takatolpalle, sinne nousi Svoboda. Eikä mahda mitään sen sijaan. Sitten ratkaisija. Ja siitä tulee maali, kyllä. Sieltä takamies pääsee laukomaan. Ja Pateran nousun seurauksena tsekki siirtyy ottelussa ylivoimalla 1-0 johtoon ajassa 31-53. Onko se Robert Reichel sitten, joka loppujen lopuksi pääsee sen kiekon sinne nostamaan? Tässä tulee tilanne. Se lähtee siitä, että Chittin kajaa ohi. Patera tuo kiekon ylös. Pelaa sen sinne maalin edustalle tavallaan vähän toiseen aaltoon ja sieltä se kimpoaa. Siinä on Peter Svoboda tekemässä erinomaista maskia kyllä maalin edessä. Ja näin Patera, Reichel, ei, ja sieltä se
kuinka ollakaan, kimpoilee jälleen luistimista ja saapa nähdä nyt sitten, tutkitaanko sitä vielä millään tavalla. Robert Reichel, maalintekijä, Pavel Patera, maalin syöttämisi. Mukava nähdä se vähän toisesta kulmasta vielä, eli nähdä kenen luistimesta se oikein sinne pomppii sitten loppujen lopuksi. No sitä on vaikea sanoa, siinä on nimittäin Svoboda ja sitten siinä on venäläispuolustaja. Ja ei siinä edes tarvinnut tutkia mitään, se oli sillä selvä. Ylivoimaa maali tšekille, Robert Reichel maalin tekijänä. Sääntöhän on sellainen tässä turnauksessa, että jos se menee jo pelaajan luistimesta, nimenomaan hyökkäävän pelaajan luistimesta maaliin, niin silloin maali pitää hylätä. Jälleen koukitaan rajusti, siinä vedetään kyllä tsekkipelaaja täysin nurin, Igor Kravtsuk tulee hyökkäyksen, sinne jää Dopita keräämään rojujaan, ja sitten on tulossa rangaistus. Dopita kaadetaan ensin. Venäjän ylivoimapeli. Tsekin alivoimapelaaminen näkyy siinä myöskin tässä olympiaturnauksessa, eli se on kovaa luokkaa. Kamenski oli siellä maalilla. Dimitri Mironov oikeastaan Venäjälle kertaakaan sanonut, että ylivoima myllyään pyörimään. Nyt se sitten lähtee, kun Jamno pelaa. Nyt on Fjodorov viivamiehen paikalla. Eli samalla tavalla kuin tsekki pelaa Reichelille, niin Venäjä pelaa Fjodoroville. Maalin kulmalla on, ja nyt liukuu sinne peipisteiden väliin Kamenski. Liian sumppuun meni se laukaus, hätäinen laukaus kaiken lisäksi vielä, ja tsekkipelaajat yrittävät purkaa Fjodorov. Hirmuinen veto tulee sinne, siellä on oma pelaaja Jamnon välissä jälleen purkukiekko, ja nyt se onnistuu. Martin Prohaska onnistui, Fjodorov alimpana pelaajana. Jalla yli minuutti reilusti on rangaistusta kulunut, eikä vieläkään kuin yksi ainoa tilanne. Entäs sitten Pavel Buren ratkaisu, Jager, Bure, ja kyllä siellä kaksi pelaajaa sen verran koukki, että kiekko tulee. Mutta venäläiset kaivavat sen itselleen ja sitten hätäinen laukaisuyritys. Ja Kovalenko kuviota peräkkäin. Kovalenko, tsekki täysilukuinen. Kamenski, Kovalenko kaatuu sinne. Ja sama, siinä oli tsekki maalin edessä. Kiekko pomppaa nopeasti takaisin Marasopille. Tiiton maalin kulmalla. Nyt siellä maalin takana myöskin Tselebukhin. Dopita. Ja nopea avaus jälleen, siellä odotti myöskin Moravec keskialueella ja pelaa hyvin siihen maalin edustalle, josta jälleen laukaus yli maalin, sekin menee, Krivo Krasov, Valeri Bure painaa perään ja omaa kyllä samalla tavalla luisteluvoimaa ja taitoa kuin veljensä Pavel. Ja Valeri Bure kiekkoon pääseekin, Bure maalin eteen ja siellä on kyllä semmoinen sumppu, että ei taida mennä kiekko sieltä millään maaliin saakka eikä menekään, mutta sen sijaan venäläispelaajat kyllä karvaavat sitkeästi myöskin. Siellä oli vähän aikaa Krivonelle ammuttu, niistä vain kaksi on mennyt maaliin. Eli kyllä miehellä on hurja torjuntaprosentti ainakin tähän mennessä vielä. Dimitri Mironov, maalin takana Kamenski, pyrkii pelaamaan sinne maalin eteen. Jaager oli puolustustehtävissä nyt, niin kun Bure pääsee tilanteeseen. Nyt on Jamnovin paikka, eikä vieläkään, ei onnistu vieläkään tekemään Venäjä maalia, vaan jälleen siellä. Tässä on mukava kopitella, siinä vähän näytetään vielä venäläispelaajille, että pojat täällä. Ainoa maali, ylivoimamaali, maalin tekijä Robert Reichel, syöttäjä Pavel Patera. Marasovin, ja jälleen loistopaikka Venäjällä tasoittaa ottelu, tällä kertaa Tselebukhin laukojana, mutta ei mene millään. Dopita. Ja Stalenkovin paraatipelastus, kyllä molemmat maalivahdit jatkavat hienoja otteitaan ja avoimia paikkoja. Nyt avautuu kummallekin Kravtsuk. Siinä on siinä nyt samaan rytinään sitten Valeri Bure kaatuu. Hyvä Pateralle pystyy. Ja saman tien Martti Prohaska, nämä kaksikko tuntee kyllä toisensa. Se yksi lenkki, hän oli tästä ketjusta sitten Otakar Veivoda. Tällä ryhmällä hän joukkue pyöritti varsinkin kotimaassaan miehiä solmuun. Hyvin! Jälleen Valeri Burelle. Siinä pelasi Krivo Krasov hänet vapaaksi. Spacek, todella kovaotteinen puolustaja, joka pärjää näissä kahinoissa kyllä kiitettävästi. Jaksaa vääntää ja ennen kaikkea jaksaa huiskia siellä silloin, kun tarvitaan. Jager, maltillinen syöttö. Rusitska jättää Strakalle. Jager leikkaa sinne maalille. Kaksi erää on pelattu. Vauhdikas oli ottelun toinenkin erä. Siinä tehtiin yksi maali. Sen teki Robert Reichel ajassa 31-53, ylivoimakuvio toimi.
Sen sijaan Venäjän ylivoimapelistä täytyy sanoa, että 7-2 minuuttista on ollut Tšekillä ja aika luvattomankin heikkoa Venäjän ylivoimapeli tässä ottelussa on ollut. Robert Reichelin syöttäjä Pavel Paterra. 7-2 minuutin rangaistusta siis Tsekin joukkueella kahden erän jälkeen Venäjällä. 3-2 minuutin rangaistusta. Torjunnat Hasek 21 torjuntaa, Stalenkov 15 torjuntaa. Molemmat maalivahdit ovat olleet tänään laatutavaraa kentällä. Mies, joka tää välillä alkavat pelaajien taidot ja myöskin usko loppua, että millä kiekko saadaan hänen ohitseen. Muun muassa NHL noustaasottelussa hän Hasek nappasi kaikki pohjois-amerikkalaisten rangaistuskuljetukset kiinni. Straka, Ružička, Jager, Schläger, Šmelík, siinä on tsekki avausviisikko, se on ollut sama jokaisessa erässä. Gusarov, Dmitri Mironov venäläispuolustuksessa. Ja venäläisavausketjuna Valeri Kamenski ja Aleksei Chamnov, Pavel Bure. Schläger, irtonaisesti ja hienosti luisteleva puolustaja. Ja vetää myöskin tulisesti, vetää ohi maalin. Jager, hänet taklaa Chamnov. Uudestaan Chamnov, nyt Jager joutuu sitten itsekin käyttämään vähän voimakkaampia otteita. Šmelík, Chamnov jättää kiekon siinä Kamenskille vähän huolimattomasti. Nyt tulee Bure sitten hakemaan. Dmitri Mironov nyt vuorostaa sitten tavallaan odottamassa syöttöä Burelta. Gusarov, Martin Straka. Ja sitten maalin kulmalla jälleen Kamenski, Bure, Kamenski uudelleen siihen pienestä kulmasta, vetää puolustaja, Mironov aika hyvin vetääkin, jälleen Hasek peittää kulman hyvin, Bure saa peräänsä sinne Šmelíkin, sitten Martin Ružički, mutta saman tien on jälleen jo Jashin auttamassa Dmitri Mironovin avaus. Hyvä ajatus keskelle avata kova lenkolle, sen katkaisee jälleen tsekkipelaaja Lang, Reichel ja jälleen kova laukaus häneltäkin. Stalenkov pitää vuorostaa nyt etukulman kiinni. 1,5 minuuttia kohta pelattu ottelun kolmat mäen. Siellä tutsikään tämä siihen maalin eteen. Jashin, ja siinä kova lenkko oli tosi hyvin pitkäänkin vapaana. Svoboda tuli vähän myöhässä häntä ottamaan. Fjodorov, ja sinne pyrkii jälleen Fjodorov pelaamaan kova lenkolle. Paus, jonka peittää Svoboda. Moravets. Moravetsilta huolimaton kiekosiirto ja nyt sitten tulee jälleen paikka. Uhrautuvasti Svoboda heittäytyy ja pelastaa tilanteen. Puolustaja Čitnik. Titov. Siinä peittää tyylikkä. Hän onnistuu. Nyt lähti tarkka laukaus sieltä puolustajan jaloista. Ja Venäjä on tasoittanut ottelun 1-1. 43-27 ajassa. Voisi sanoa, Venäjä vihdoin ja viimein pystyy yllättämään maalivahti Dominik Hasekin. Valeri Bure, 23-vuotias Montrealin laituri, on tosi iloissaan. Hän tekee komean maalin. Siitä lähtee vielä hyvä avaus. Ja siinä on Schläger ja sieltä jalkojen välistä lähtee maalivahdin painajainen. Tarkka laukaus aivan sinne, minne pitääkin. Hasek ei millään pysty havaitsemaan sitä, milloin syöttö lähtee. 1-1 ja ottelussa tietysti taistelu sen kuin tiivistyy. Siinä molemmille puolustajille sekä Kravtšukille että Kontsarille merkitään syöttöpinna. Ja nimenomaan Sergei Kontsar oli pelaaja, joka antoi tämän viimeisen ratkaisevan pitkän avaussyötön. 1-1 tilanne. Pitää muistaa se kuitenkin vielä, että 1-1 riittää siis Tšekille. Sitten Chamnov heti, ja Chamnov tekee!
Seuraavasta vaihdosta Chamnov tekee heittäytymällä maalin. Ja siellä jopa Tihonov. Milloin Tihonov on viimeksi hymyillyt? Nyt historiakirjat äkkiä esiin. Montako vuotta pitää mennä taaksepäin, kun Viktor Tihonovin kasvoilla on ollut viimeksi hymy? 10 sekuntia ennättää kulua, kun Venäjä siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Sieltä jälleen puolustajapari Gusarov, Dmitri Mironov avaa Chamnoville. Ja nyt ovat tsekkipelaajat kyllä pahasti tässä yössä. Ja niinpä Aleksei Chamnov heittäytymällä onnistuu tekemään toisen maalin Venäjälle. Ja puolustajapari Roman Hamrlik, Peter Svoboda oli aitiopaikalla. Aleksei Chamnov, Chicagon keskushyökkääjä. Ja todella 10 sekuntia ennätti kulua ainoastaan edellisestä maalista. Ja Venäjä on siirtynyt ottelussa 2-1 johtoon. Siihen täytyy myöskin löytää 2 syöttäjää, eli molemmat puolustajat, Gusarov ja Dmitri Mironov, pitää löytää siitä syöttäjiksi. Ja nyt sitten vuorostaan juuri oli siinä pöpisemässä sitä, että tsekille riittää tasapeli. Nyt sitten on Venäjä vastaavasti lohkovoitossa kiinni. Kučera, Reichel ja siinä paitsio. Siinä ensin tulee tämä Valeri Buren komea ranneveto Schlegerin jaloista. 10 sekuntia tästä. Svoboda, Hamrlik ja Chamnov upeasti jäässä maaten vielä. Kiekko ohi Dominik Hasekin. Dopita aloittamassa. Eli Gusarov ja Dmitri Mironov saivat syöttöpinnan tähän Chamnovin maaliin. Puolustajat ovat nyt kunnostautuneet Venäjällä, eikä se ole mikään yllätys. Venäjän peli perustuu hyvin paljon siihen, että puolustajat avaavat hyvin nopeille hyville pelaajille. Kovalenko, ja Kovalenko törmää siinä seinään nimeltä Spacek. Jager puolikuntoisena puolipökkerössä siellä pelaamassa. Osallistuu toki peliin, mutta ei läheskään sinne vääräksi, mitä äsken tuli sanottua. Stalenkov tulee maalistaan ulos ja torjuu. On tälläkin kaudella niitä tehnyt 25. Spacek saa peräsiselle Vukinin. Liittovin ketju siis Venäjältä jäällä. Ja nyt on jälleen tsekin paikka. Kulmat peitetään. Juskevic toisella puolella. Ja siellä sitä sohitaan. Ja tilannetta ei valmiiksi saada. Sen sijaan Venäjä vastahyökkäys. Kučera on puolustuksessa. Liitto maalille. Takakulmalle syöttö Tselevukinille. Nyt tulee 2-1 tilanne sitten tsekille. Jager maalille, Straka tuo kiekon, jättää Jagerille, Jager laukoo jälleen kovaa, mutta hyvin Stalenkov näkee. Sergei Nemchinov, Robert Reichel aloituksessa. Ja pojat siellä jälleen ovat kaivuu tehtävissä, Valeri Bure. Schläger ja Schmelik puolustuksessa. Nemchinov. Pois omalta alueeltaan. Ivan Henkka, joka siellä nyt huseeraa, sai Ludek Bugacilta päävalmentajan tehtävät. Peleihin Pohjois-Amerikkaan hävisi muun muassa Saksalle alkusarjassa, vaikka NHL-tähdet olivat mukana. Schläger tulee kiinni ja Stalenkov nappaa varmasti kiekon ennen kuin siihen ykkösmaalivahti, joka saa ja pelaa paljon, niin paljon kuin vain itse mies jaksaa ja kykenee. Ja sen vuoksi Stalenkoville valinta. Mutta tarina kertoo tosiaan, että Jurzinov ei edes päässyt kunnolla Habibulinia puhuttamaan ollessaan Pohjois-Amerikassa hoitamassa näitä NHL-pelaajia ja kyselemässä heidän osallistumisinnokkuuttaan. Dopita. Kovalenko. Ja nyt on selvästi viimeisten minuuttien aikana pelissä ollut aika sohlaamisen maku. Dopita saa kiekon Svobodalta, ristii sinne Jagerille kulmaan.
Beranek kaatuu siinä venäläispelaajan mailaan. Ja nyt on Jaager sitten, en tiedä onko peräti kahdessa ketjussa, pelaa nyt ainakin tässä Dopitan ja Beranekin kanssa. Se on siis selvä yksi muutos, mikä on tehty. Moravec on otettu pois, Kasparaitis koukii Jaageria. Tämä pystyy jättämään kiekon ja Dopitalle. Nyt on isoja pelaajia, kaksi kappaletta siellä ja yksi hyvä maalitekijä myöskin, eli Beranek. Siinä on aika hyvä yhdistelmä. Mutta ei sekään auta. Venäjä pystyy tilanteen hoitamaan. Tulee jälleen kolmella kahta vastaan. Siihen pelataan Fjodoroville paikka. Kävijäväki sinne Beranekin sinne laitaan. Jälleen sitten kuitenkin puolusti Aleksei Chitnik valmiina. Ja sitten maalin eteen, jossa kuitenkin Marasov kiekon. Sieltä lähtee Krivo Krasovin laukaus. Straka. Kyöntö tulee sinne, siellä on Kasparaitis valmiina. Beranek, hänet siirretään kylmästi syrjään ja Kovalenko ottaa kiekon. Kasparaitis. Eikä nyt sen kummemmin lähde siinä hyökkäilemään, vaan vie kerran Jaager. Nyt olisi vapaana Spacek. Hyvä syöttö sinne maalin kulmalle. Dopitan kääntö menee ohi. Siinä oli hieno tsekkikuvio. Beranek, Jaager. Ja nyt pyörii jälleen hyvin. Titovin ketju on Venäjältä jäällä. Titov ei millään saa kyllä nyt koukkuun siellä Jaageria, vaan hän sulloutuu sinne. Jai, kun Beranek hakkaa. Kyllä niin rajusti Beranek hakkaa, että Fjodorov lähtee saman tien vaihtoon. Kyllä tuli sormille kipeästi. Kiekko on Dopitalla. Perään Celebuhin. Katkaisemassa Kravtsu. Leger innokkaasti nyt tsekki pelaa. Kaikki hyökkäävät. Ja siellä on maalin edessä Moravec. Valeri Bure. Hänen avauksensa Šmelík. Schläger. Gusarov. Eikä aikaile siinä kyllä. Ja Gonchar. 43-37, vain 10 sekuntia tästä. Maalintekijä Aleksei Chamnov, syöttäjät jälleen, puolustajapari Gusarov, Dimitri Mironov. Pavel Burelle maalin kulmalle. Ja sitten on Chamnov koukkimassa Jaageria. Jaager vie kiekon jälleen hyökkäysalueelle ja harhauttelee taitavasti siinä puolustaja Mironovin. Sitten maalin kulmalle jälleen syöttö Strakalle. Siinä tarjoutuu jopa paikkaa ja yleisö elää kyllä villisti mukana ottelussa. Chamnov. Chamnov itse sinne maalin kulmalle saa Kamenskilta syötön. Pavel Burre jatkaa Chamnoville. Häntä yrittää Hamrelik siinä horjuttaa ja sitten tulee paikka. Mutta ei jaksanut enää siinä kyllä minkäänlaista laukausta Kamenski saada aikaa. Rusitska. Ja se nyt on sitten paikka. Jälleen Hasek poikittain siellä. Mutta ja on Lamina. Schläger ottaa hänet. Šmelík ottaa kiekon. Huulelee viivalle. Chitnik. Vaarallisen hyvä laukaus, jonka Hase kohjaa taitavasti kulmaan. Hasek on siinä mielessä erinomainen maalivahti. Vaikka nyt on tullut kyllä täydellinen virhe, siellä on Marosov maalin edessä. Ja sitten menee myöskin Titov tilanteeseen ja saadaan taas pieni torikokous aikaan. Hasek tosiaan ohjaa, osaa ohjata kulmiin nämä laukaukset. Ja se auttaa omia puolustajia huomattavasti. Koko ottelun kuva on ollut se, että jatkuvasti tsekkimaalivahti Hasek on kyllä tämän ottelun yksi avain, että jos Venäjä voittaa tämän ottelun, niin kyllä yksi sankari löytyy tolppien välistä, Mihail Štalenko. Häntä sitoo Martin Prohaska. Fjodorov hienosti maalin kulmalle ja siellä pelaa viivalle ja Štalenkov torjuu, Spacekin tuli sen vedon. Siinä oli hyvä tsekkipaikka. Ja sieltä lähtee varmasti kyllä ihan yhtä tulinen kanuuna Burelta. Yli maalin menee Straka. Jaager lähtee vasemmalle. Nyt leikkaa keskelle siihen pystyyn. Jaager pääsee puolittain karkuun ja nostaa, mutta Štalenkov pääsee siihenkin väliin. Siinä oli tsekkipaikka ja tyylikkäästi Jaromir Jaager pelaa itsensä vapaaseen paikkaan. Tässä se tulee vielä uudelleen. Valenko, Jassin ja sitten Hasek torjuu. Siinä lähellä on millään. Kyllä sen verran Schläger häntä pystyy horjuttamaan. Jättää sinne hyvin Dopitalle. Dopita menee välistä. Kaatuu Titovin mailaan, mutta rangaistusta ei tule. Ja niinpä siellä venäläiset lähtevät vasta hyökkäykseen. Ja tsekki yleisö villisti kiljuu. Siinä Marasov saa Svoboda. Vieläkään ei linkkauta aika lisää. Ja nyt parhaat voimat myöskin Venäjältä liikkeelle. Kamenski, Chamnov, Bure, Dimitri Mironov ja Aleksei Gusarov. Eli joukkueen kokeneimmat puolustajat laitetaan vielä varmistamaan
niin, että tsekki ei pääse rynnäköimään. Näille riittää tämä ihan täysin. Ei tarvitse enempää maaleja eikä muitakaan suorituksia tehdä. Sen sijaan tsekin on ruvettava nyt ahnaasti hakemaan jotain. Kamenski kaatuu siellä Spatsokuvaan joukkueen kapteeni Pavel Bure. Lyö rauhassa päivävoimillaan Fjodorov. Siellä pelataan koko ajan pitkää vaihtoa. Kiekko tulee Jashinille ja kyllä Jursikin osaa tämän peluuttamisen. Nyt sitten hän vaihtaa, kun Burekin on väsynyt. Bure ei lähde kuitenkaan vielä, kun Rusitska tulee. Sitten lähtee Hasek myöskin. Jager ja huippuhetket loppuun. Mitä tekee Venäjän puolustus tässä tilanteessa? Hoitaa kiekon keskialueelle. Vajaa parikymmentä sekuntia aikaa. Venäjä vahvasti kiinni tämän lohkon voitossa. Kaspar Raitis maalin takana. Hänen kimppuunsa Reichel. Vielä sieltä tulee katkaisemaan Straka. Reichel maalin taakse. Siellä on Rusitska. Ja kova taistelu. Eikä taida auttaa. Eikä auta. Venäjä voittaa tämän ottelun. Venäjä voittaa tämän lohkon. Ja joukkueen sankari ehdottomasti maalivahti Mihail Stalenkov, joka pelasi loistoottelun. Ja niin kuin sanottu, niin ensimmäisen kerran vuosi Viktor Tihonovkin hymyili silloin, kun Venäjä ratkaisi tämän homman. 43-27 yhteen maalintekijä Valeri Bure, syöttäjät Kravchuk ja Konchar. 10 sekuntia siitä, 43-37, 2-1 Venäjän voittomaali tekijä Aleksei Chamnov, syöttäjät jälleen puolustajat Aleksei Guzarov ja Dimitri Mironov. Otteluiden ottelun sankarit löytyvät maaleilta. Suurempi sankari tietysti tällä kertaa Stalenkov, joka hoiti joukkueelleen voiton. Myöskin Dominik Hasek piti joukkuettaan pystyssä. Still with, you know, a couple first periods pretty nervous and not nervous, but it's like a game we play, game 0-0 tied, those guys scoring a power play on us, so we just be patient and play defense. First we know we got lots of forwards who can score. So are you happy to have Belarus instead of USA now? Oh yeah, for sure. That's better for us anyway. Everybody, I think, tried to catch the Belarus in semifinals. So everything looks good at for you guys now in the medal round. Yeah, that's so far so good, but we'll see in the next round. Thank you very much. Good luck. Yeah, Dimitri.